Golfin lyöntipelin ensimmäinen päivä on täydessä vauhdissa. Hämeenlinnan Tavastissa pelataan komeissa olosuhteissa ainakin tällä kertaa. Tuomas Nukari, oman seuran miehiä. Loistava kierros tänään, 4 alle. Minkälainen kierros omasta mielestäsi oli? Joo, kiitos. Että aika tasainen ja hyvää peliä oli. Että putteri oli aika kuumainen. Tästä on hyvä avaa kisat. Reikäpelin SM-kisoissa viime viikonvaihteessa toinen. Sieltä varmasti tuli roppakaupalla itseluottamusta mukaan. Joo, kyllä se oli mukava lähteä kisaan tuotteen onnistumisen jälkeen. Ainakin mukavampi kuin sitten, jos toisinpäin olisi pelit. Joo, siitä oli hyvä lähteä pohjalta. Peli tuntuu kyllä ihan hyvältä. Määrittelepä hiukan itseäsi golfarina, mitkä on ne vahvuudet, mihin sinä pelisi pyrit rakentamaan. No kyllä se sellainen tasaisuus on, että aika varmaa lyömistä ja muutenkin tekemistä. Ja puttaaminen on yleensä aika vahvaa. Siinähän se tulos tehdään, niin kuin kaikki golfarit tietää. Tämä on sinulle kotikenttä. Minkälaiseen kuntoon Tavast Golf on nyt SM-kisoja silmällä pitää viritetty? No kyllä greenit on kyllä tosi hyvät. En muista, koska näin hyvät olisi ollut, vaikka alkukausi aika haastavaa olikin tuon olosuhteiden kanssa. Mutta tosi hyvässä kunnossa on kenttä ja on kyllä ilo pelata. Se on varmasti näin. 3 päivää vielä edessä. Minkälaisin tavoittein loppuviikkoon lähdet? Pitäisikö se viime viikon vaihteen hopea kirkastaa mestaruudeksi? No, aika aikaistaan puhua tosta. Että hyvä startti nyt kisoille ja jos saisi sellaista järkeviä kierroksia tähän loppuun pelattua kanssa. Ja hyvästä sijoituksesta taistella. Se olisi ihan mukavaa. Kerros vielä tuonne katsojille, jotka käyvät kurkkaamassa, kun tämä kenttä on sinulle niin tuttu, että mikä on tämän kentän tavallaan semmoinen ominaispiirre tai luonne? Miten Tavast pitää pelata? No, tämähän ei hirveän pitkä kenttä ole, että pitää pallon pelissä ja sitä kautta lyö paljon greenosumia ja sitä kautta sitten parvitosilla pystyy hyödyntämään, kun ne pääsee 2 päällekin usein, niin siellä sitä tulosta tulee. Näin, hyvä. Kiitoksia tästä, ei muuta kuin tsemppiä loppuviikkoon. Kiitos paljon.